Tervehdys! Tällä videolla tutustumme ja testaamme Solis Lumi- ja puskulevyä 180 cm muoviterällä. Puskulevy Europika-kiinnityksellä ja hydraulisella käännöllä on suunniteltu Solis 20, Solis 26 Plus, Solis 26 XL ja Solis 26 HST-malleihin. Suositus koneen maksimipainoksi noin 1500 kg. Puskulevy on jousikuormitettu, joten esteeseen osuttaessa levy joustaa ja estää traktorin äkkipysäyksen. Hydraulinen kääntö vasemmalle ja oikealle. Portaattomasti säädettävät tukialat ovat vakiovaruste. Puskulevyn jousikuormituksen voi halutessaan lukita lukitustapeilla. Törmäystilanteiden varalta pidä ajonopeus alhaisena ja traktorin lisävarusteena saatavalla puskutuella estät konevaurioita. Testauspäivänä yöllä sulaan maahan satanut lumi asetti lumilevyn kellunnalle haastetta. Kelluntajalaksen kartiomuoto toimi yllättävän hyvin, levy kellui kevyesti eikä etukuormaajaa tarvinnut jatkuvasti säädellä. Jousikuormituksen jousien säätö oli minimissään ja levyn puskutuntuma oli jämäkkä. Levyn korkeus on 62 cm, joten isompikaan lumimyräkkä ei heti saa lunta tulemaan levyn yli. Sivuttaiskelunta mahdollistaa puskulevyn käytön myös kaltevilla pinnoilla. Työnnettäessä lunta vanhaan lumikasaan levyn jousikuormitus ylittyi ja levy jousti. Hydraulinen kääntö on nopea ja siksi mukava käyttää ajon aikanakin.